Oh, fuck, tervetuloa taas. Täällä ollaan pelin ihmeessä maailmassa. Pelataan vähän Astroneeria, tiedättekö te semmoisen jutun, että nyt pelataan tätä peliä. Joo, tervepä tuloa vaan. Meidän piti tehdä tässä jaksossa jotain siistiä, mutta mä en enää muista, mitä me piti tehdä, mutta kyllä me varmaan jotain tehdään. Mun piti varmaan siivoa tätä basea vähän siistimmäksi. Mutta kyllähän tää ihan helvetin siisti on. Oliks me niinku unlockannut jotain mageet viimeksi? Mä en muista. Mä en kuule muista, hei. Katsotaas vähän meidän noita printerit, olisiko täältä on semmoset vihjettä, miten me oltiin tekemässä. Mun furnase tommosen kiittiritti. Niin me oltiin tämmöstä varmaan tekemässä, mihin ironia me haluttiin. Se oli tommosta noin. Sitten niinku glassy and plasticky. Tätä me tarvittiin johonkin. Okei. Okay. How the fuck do I get plastic? Okei, nyt kuulkaa. Nyt se Astropedia päälle. Options, Astropedia, Researchers. Ei kun niin, tehtiinkö sitä siinä yhdessä koneesta plastikkiin? Joo, minäkin, tuolla on rubber. Tuossa on plastik. Joo, erittäin kiva. Mitä mä otin? Ahaa. Noniin, melkein kuoltiin. Okei, mun pitää tässä googlaa. Vähän hullu juttu tolle, saman tien lähdetään googlaamaan juttui. Okei. Plastic Astroneer. Myö tarvitaan compoundia ja carbonia. Sehän chemistry labis. Niinhän se onkin. Joo, chemistry labis tähän se. Ja se on niinku... Tämä juu. Ei tää large splinter rocker. Yes. Joo. Mä oon ihan saleen tehny jo plastikin jossain vaiheessa. Sit se on täällä jossain mestoilla. Okei. Okay. Elikkä me tarvitaan täältä. F-ää painetaan. Sitten me halutaan täältä kuulkaa. Rubber plastic. Sinne menee carbonst. Ja sit se menee compounds. Onks mun semmoista? Ei, pitää käydä hakea. Käydä vähän hakea compoundst. Oliks tää compoundi? Oli. Oh shit. Nyt come on man. Kiitos, sen näkemiin. Noin. Let's move. Let's move, fuckers. Eikö mitä? Okei, nyt mistä mä sain ton repu? Guusta. Carboni. Ja sit mun juttu. Mitä helvettiä? Oliks mun reppu täynnä? No helvetin hyvä juttu. Käydäpä uudestaan. Saiks mä viesti? En kyllä saanut. Oh, baby, mitä helvetti? Mitä tämmönen tasanne tähän? Nyt siitä lähtee kyllä lähti. Mihin se? Mitä helvettiä? No nyt! Nyt kuulkaa on saatana. Slaidataan himaan saakka. No. Ton... No selvä. En mä sitä haluaiskaan sinne. Yeah, bitch! Mikä toi hime ääni on? Onko se tämä? Ehkä? Enpä ennen kuulu.
Okei, okay. Onks siellä nyt? Oh, plastik. Eikö meidän plastikki pitää tähän? Kai varmaan. Joo. Sitten glass. Onks meidän glassi? No ei kyllä varmaan oo, mutta ei varmaan haittaa. Hei, oliks meidän täällä... No ihan paskan oleva moottori. Niin me oltiin sitä moottorikin varmaan tekemässä. Pystymme tekemään se jo. Onks mä unlockannut se? Missä näistä se oli? Mikä ihmeen ääni toi on? Ihmeen naputus. Joo, tää oli 3700 tungsten ja steeli. Joo, aivan. Ja niihin me tarvittiin varmaan sitä condenseria. Alumiini ja ammonium. Tuli vaan mieleen, että onkaan mulle nää alumiini. Carbonst. No me saadaan sitä alakerrasta ehkä. Me pitää tähän nimittäin moottori varmaan. Okei, nyt meillä on plastic. Me puuttuu sen lasi. Mistä mä löydän lasi? Mä googlaan nopein mönksketti. Quartzi. Se... Huomattiin jo vähän aikaa pelannut tätä peliä. Tosta saadaan kuka lasi. 5/5. Kohta mä huomaan, että mä oon tehny tommosen helvetin vekottimen. Mikä tuo saatana ääni? Joo, pitää se scrapperi kans tehdä. Mulla on vähän liikaa tätä romua tää. Avaruusromua. Oho. Nyt se loppui ääni. Selkeät, selkeät meininki. Cool. Okei, mitäs sitten? Voidaanko tehdä tää pikkujutus jotain mukavaa? Medium battery. Tall storage. Niin mä unlockasin semmosenkin. Witchy, hehe. Medium shredder, niin mulla on tämmönen. Hei, tehdään tämmönen. Toi mun varmaan piti tehdäkin viimeksi. Tekeekö se nyt? Joo, mä painan joku 100 kertaa tuon nappiin. Noni. Draw 6 power while active. No sepä kiva. Tchau, sinne lähti kohis. Pistetään kuulkaa vaikka tuohon. Okei, mitä kaikkea tänne voi vitsää? No toi ei varmaan mahu sinne. Miten ne toimii? Konvetsi Redable Eaters, Scrapper Direction. Joo, joo, ei varmaan mahu tämmönen sinne. Pystyykö tän scrappaa? Hetkinen. Mihin helvetti se menee? Reppuun. Juma, sinne menee. Se on muuten vähän väärinpäin vaan. Nice. Scrap for the scrapper. Näin. Noni. Jos me tarvitaan se trade platformi, niin saadaan treidattua kamaa. Kyllähän se on ihan ok. Hei, tää toi menee. Tsekataan vähän tätä. Hydrogen. Argon, metaani.
Insufficient. Concentrations. Saaks tää Desolost mitään kaasui? Ei varmaan. Gases none. Joo, ei siis, joo, ei juu. Okei. Okay. Joo. Hetkinen. Tsekataas mitä kaasu me nyt tarvittiin. Large Sprinter tuolta. Ja me haluttiin steelia ainakin. Eiku tungsteni me haluttiin. Ja steeli. Steeli tarkoittaa argoni. Ah niin, tungsteni oli vissi ihan normi juttu. Kai en mä muista enää. En mä muista, kuulkaa. No kyllä se varmaan oli. Mut joo. Ainakin tarvitaan sitä helvetin argonia. Mistä mä löydän argonia? Glacial tai Vesanialta. Alrighty. Joo. Okidoki. Oliks täällä Packer? Onko se unlockannut Packerin? Vähän aikaa joo. Juu. Sopitaan täällä. Missähän se täällä se on? Varmaan saisi nopeammin kuin googlaisi. Ihan varmaan tää. Oon mä sen anakonen. Eiku en oo sen. En oo sen. Nyt on. Joo, graphite. Mulla on sen täällä. Oliko se tää pikkunen? No men sinne. No ei se ollut. No, mennä perseeseen. Tiiäksä tää hito repus? Joo. Okei, mitäs me nyt tota tarvitaan? Tommatan pois tuolta. Mitäs tohon? Me tarvitaan kai sähköä. Voitais läpällä ottaa tosta. Yks tommonen sähköhärdellisysteemi tohon. Ja sit me halutaan toi mukaan. Tähän on toinen päkkeri. Ei hitto, saakaan muuten. No niin, mä tarvitsin hänet moottorinkin. Joo, tuli vaan mieleen, että mä en ehkä saa kaikki mitä mä haluun. Paitsi tommonen ehkä mahtuu Meniks tää nyt? Minkä kokoisen toi halus? No pitääks mun kokeilla vielä varmuuden vuoksi? Let's try. Katsotaan vielä, että kun tää nauhoittaa ihan läpä. Juu, nauhoittaa ihan ok. Meneekö tommoseen? No eihän se semmoseen mene. Ehkä mun pitää tämmönen helvetin iso pakki pistää tohon. Tossa on toi large platform. Mut sekin sitten vie ihan hirveesti tilaa. Halo? Joo, sekin on tämmönen helvetin iso. En mä nyt saa mitenkään sähköä tommosiin mahtuun, paitsi jos mä pistän sähköt reppuun. No joo, saa mennä silleen pistettyä. Joo.
tommonen. Joo, on säätö. Niin, sit me pitää käydä jotenkin saada helvetti toi moottori tehty. Oliko se tossa pienemmäs? Oh, come on. Ammonium ja alumiinimu. Joo, alumiini pitää kyllä hakea. Ammoniumi mulla oli, joo. Selvä, selvä. Missä mun traktori? Olisiko mulla alumiini tällä läpällä jossain? No, hyppän. Tee jotain. Jää jumi. Tuossa sinkkii. No ei kyllä oo. Okei, okay. Käydään hakemaan. Nopea pyrähdys. Ei muuta mene sähköt mihinkään tossa, on ihan hyvä. Ihan hyvä juttu. Eiks näissä luolis ollu tota älyminimi jossain? Tuolla katos. Mene nyt siitä. Yes. No sehän loppu nopeesti. Wow! Tuommoinen kun tipahtaa päähän, niin kyllä on siistiä. Juu, tuossa on repus. Tuo on hyvä. Sitten me mennään. Tää on niin ihana tää traktori. Kääntyy ja kaikkee. Niistä tarvii 6 poweri. No joo, varmaan ihan. No niin, sekin saatana jäi siihen sitten. Oho, nyt saatana mennään. Emergency. Selvä. Pysyppä siinä. Henkisöön. Yes. Juu, just tommonen. Noni. Nyt mennään äkkiä, perkele. Äkkiä pois. Vääntää. Noin. Miks tää ei anna mulle sähköä? Tai sit ottaa happea tonne alas. No en tiiä. Juu. Me tarvitaan tommonen viritys. Me tarvitaan tohon sähköä. Noin, nice. Okei. Nyt meillä on sitten alumiini tuo repus. Tuo tommonen. Thank you. Tähän solidi fueli ragedi. Mulla on nyt se kondenseri ja sit mulla on toi helvetin platformi tossa noin. Noin, sit me tarvitaan sitä sähkön tuotantoa.
Missä mun paneelit menee? Tossa. Oli piilos. Otamme 4 paneelia. Mut se draa 6 sähköä. Ebin. No on mulla helvetin windturbiineja. No käydään testaa mitä tapahtuu. Launchataan tosta. Ja mennään glasioon. Katsotaan ihan läpällä glasioon. Very low sun, very high wind on siellä. Selvä. Mites Vesania? Low sun, high wind. No se on helvetin hyvä, että meillä on noita aurinkopaneeleja saatanasti. Mennään glasioon, ihan sama. Missä onkin tuo meidän glasio? Onks tuolla? Onks vähän kovempaa tuolla? Mitähän tää nyt heiluu? No juu, selvä juttu. Okei. Okay. Ja onks niinku mitään väliä, mihin mennään? Katsotaas, mitä Argon sanoo. Joo, ei tässä niinku kerrota sen enempää. Jaa. Okei. No missä meidän pallukat on? Pallukka, missä olet? Pallukka, tulepa nytten saatana. Na. Miksi on vain yksi pallukka tässä saatana mestassa? Ei oo hienoa tämmönen. Se oli pilvi. Come on, man. Give me that ball. No voi morjes. No pyöritään tässä sitten joku vuosi. Tuolla. No niin, go. Mennäänkö maan läpi? Ujuma ei mennyt. Alrighty. Oliks tää viimeksi tämmösiä tötsiä? No en muista. No niin. Okei. Okay. Tommonen. Okei, kiitos. Noin. Otetaan tuulimyllyt tosta noin, koska tää tuulee ihan saatanasti näköjään. Noin, mikäs toi on? En tiedä. Joo, hei, come on, moi. Joo, kyllä tää aika lailla tuulee kyllä, joo. Meet sä siihen saatanan vekottimeen.
No. Tässä pitäisi olla joku indikaattori, kun ottaa tuosta maasta ton tuommoisen sähkölaitteen. Että mihin suuntaan nämä menee nämä plugit. Okei, me tarvittiin argonia. Collect. This is gonna take a while. Okei. Tarvitaan muuta tommosia kanistereja. Ihan tolleen by the way. Canister. Katsotaas Googlesta. Small canister. Tää on soilille. Oh god, man! Nice. Sehän tuli nopea. Jumalauta. Onko se nyt yksi kappale vaan? Tai niinku silleen, en mä tiedä. Kuinka paljon täällä nyt on? No ei varmaan paskaakaan. Alright, hei, ei siinä mitään. Me saatiin meidän kaasu tänne nyt tulemaan. Ja tota... Joo. Voitais niinku jättää tää episode tähän näin, jatkaa ensi jaksossa koko vähän lisää. Tassataan tähän taas tämmönen pikku alue. Wow! Sehän pomppas. Täältä jos löytyis kaikki materiaalit, tähän voisi tehdä pikku basingit taas vaihteeksi. Mutta katsotaan, mitä tapahtuu. Joo, ei mitään. Hei, kiva, kun katsotte videon. Nähdään taas ensi videossa. Tsekataan, mitä tapahtuu silloin. Ja tota... Sillä lailla... Saadaan tää kaasuhomma toimii, niin sit saadaan sitä... Steeliä. Joo, sitten me oltiin tekemässä. Alright. Ei muut. Nähdään taas ensi jaksossa. Kiitos, kun katsotte videon. Nähdään taas hitälleen. Moikka moi. Ja sillä lailla. Moro.